Että semmoista. Tää Sampo on nykyään homo. Eikä täällä näy muitakaan miehiä. Eli oletko sä Sallan lapsen isä? Kirkonmies. Oli miten oli. Joka tapauksessa mä en lähde tältä mihinkään ennen kuin tää asia on selvitetty. Samat sanat. Ei kai kukaan isä jätä oman lapsensa ristiäisiä väliin. No ei tietenkään. Sä äijä on vaan myössä. Jumalauta! Oletko sä pannut Sallaa? Mitä? Oletko sä pannut Sallaa? Salla. Mulkku.